Israelin herätyksestä ja rukoillaan Israelin herätyksen puolesta ja Jumalan hengen vuodatusta Israeliin ja Jumalan ilmestymistä Israelin ylle. Sitä me tarvitaan täällä. Sitä meidän tulee julistaa tänne Suomeen ja rukoilla tänne Suomeen ja samaten julistaa sitä Israelille ja rukoilla sitä Israelin ylle. Herätys on semmoinen mielenkiintoinen asia, että sitä kun lähdetään rukoilemaan ja etsiin, niin ei tiedetäkään helposti mihin kaikkeen. Sillä tieto mihin kaikkeen Jumala me sitten tiedä sitä kautta, kun me sellaista aletaan häneltä niin etsiin, että hän tulisi ja ilmestyisi ihmisten keskellä jälleen. Herätyksellä mä nimenomaan haluan tarkoittaa sitä ja tarkoitan, se täytyy, nykyään sekin on hyvä perustella, mitä herätyksellä tarkoitetaan, koska moni voi tarkoittaa sillä erilaisia asioita. Itse tarkoitan sillä semmoista aikaa, jolloin Jumala itse antaa läsnäolonsa tulla ihmisten keskuuteen. Se Jumalan kirkkaus, Jumalan todellisuus valtaa ihmisten todellisuuden. Sitä kutsun herätykseksi ja sen seurauksena sitten tapahtuu yleensä sitä, että ihmisiä pelastuu paljon, ihmisiä parantuu ja Jumalan tahto ilmestyy maan päällä, niin kuin se on taivaassa. Sitä herätys saa aikaan. Herätys ei ole suinkaan sitä, että uskovat aktivoituu ja lähtee kadulle evankelioimaan ja innostuu ja touhua paljon, niin se ei ole vielä herätystä. Ihmiset voi monista syistä innostua touhumaan ja se, että jos me tehdään oikeita asioita innokkaasti, niin me ainakaan saadaan kantaa hedelmää Jumalan valtakuntaan, oli sitten herätystä tai ei, niin jos me nähdään vaivaa, niin aina me jonkun verran kannetaan hedelmää, se on selvä. Ja siksi on hyvä toki niin kuin oikeita asioita kaikkina aikoina seurakuntana tehdä. Se ei ole niin kuin väärin, että me julistetaan evankeliumia silloinkin, kun tuntuu kuivalta ja julistetaan Jumalan sanaa silloinkin, kun tuntuu kuivalta ja autetaan köyhiä silloinkin, kun tuntuu kuivalta ja ei ole hirveätä niin kuin liikehdintää sen ympärillä synny, niin silloinkin on hyvä tehdä uskollisesti oikeita asioita. Mutta kuivien aikojen keskellä on todella tärkeää myöskin muistaa se, että Jumala ei ole tarkoittanut meitä valtaa missään kuivuudessa. Ja kuivuuden, hengelliseen kuivuuteen on monenlaisia syitä, jotka ainoastaan oikeastaan loppujen lopuksi Jumalan henki pystyy ratkaisemaan ihmisten elämässä. Mutta ne syyt alkaa paljastumaan sitä kautta, kun Jumala laittaa meidän sydämiin halun, alkaa etsiä hänen kasvojaan, niin sitä kautta alkaa niin kuin nousemaan esiin meissä asioita, missä meidän täytyy muuttaa, eli herätystä edeltää aina hyvin laajamittainen parannuksen teko, mikä alkaa uskovien sydämestä. Sitten sen on kosketettava loppujen lopuksi myös maailmaa, eli synti, synnille antautuminen, sielun viholliselle antautuminen on syy hengelliseen kuivuuteen, se kun kansakunnat luopuu Jumalasta, ja alkaa toteuttaa sielun vihollisen tahtoa, niin silloin hän, ketä kutsutaan myös ilmavallan hallitsijaksi, niin hän hallitsee silloin hengen maailmassa ja pimittää, niin kuin, pimittää ihmisiltä Jumalan tahdon ja pääsy Jumalan läsnäolemaan. Nämä asiat pystyy ainoastaan Jumalan henki ratkaisemaan. Meillä ei ole voimaa itsessämme niin tehdä niillä asioilla mitään. Se on Jumalan ratkaistava, mutta kun me aletaan etsiä Jumalan kasvua, niin Jumala itse alkaa hengen maailmassa sotiin pimeyden voimia vastaan ja hän voittaa ne. Mutta meidän pitää vaan katsoa niin kuin uskollisesti Jeesuksessa, koska hän on se, kuka voittaa. Me palvomme häntä, me ylistämme häntä, me etsimme hänen kasvoja, teemme parannusta hänen edessä, niin hän hoitaa ne ongelmat, mitkä on tuolla henki maailmassa, mihin ihmisellä itsellään ei ole voimaa. Se on Jeesuksen asia. Olen just lukenut Argentiinan herätyksistä kirjaa ja siellä tapahtui justiin näin, että Jumalan henki kutsui ihmiset rukoukseen, pitkäaikaiseen rukoukseen ja paasto- ja parannuksen tekoon, niin sillä aikaa Jumala ilmestyi ja voitti henkivallat Argentiinan yllä ja alkoi valtava herätys Argentiinassa, mikä kesti, oliko jo peräti joitakin kymmeniä vuosia. Ja tälläkin hetkellä Argentiinan hengellinen tila on suhteellisen hyvä verrattuna siihen, mitä se oli ennen kuin se herätys tuli. Se oli valtava hengellinen kuivuus. Seurakunnat oli pieniä ja isot. Kutsuttiin suht isoksi seurakunnaksi sellaista, missä oli 8 henkilöä ajateltu Argentiinassa, että se on niin kuivaa. Ihmiset saattoi tehdä vuosikymmeniä
lähetystyötä, eikä tullut kuin yksi tai kaksi uskoon 50 vuoden aikana pääsillä tapaa. Siinä voidaan puhua jonkunasteen kuivuudesta. Mutta Jumalan henki ratkaisi sen asian. En muista monta kymmentä päivää se kesti se heidän rukous. Jumalan henki otti heidät valtaan, niiden päivien aikana Jumala ratkaisi sen asian ja hengen vuorovuus tuli Argentiinan yli. Eli tämmöistä on herätys. Jumalan henki lähtee liikkeelle, Jumala itse ilmestyy meidän keskuuteen. Ja esteitä tosiaan on ilman valloissa ja meidän sydämissä vaikka kuinka paljon, mutta Jumala on voimallinen, ne hoitaa pois, kun me aletaan etsiä hänen kasvojaan. Ja yksi tämmöinen tärkeä asia, kun me halutaan, mistä nyt tänään tässä otan pari ajatusta Jumalan sanasta, niin että me päästään operoimaan herätyksessä ja todellisen niin kuin Jumalan hengen voimaan, niin on totuus ja totuudessa vaeltaminen. Se on valtavan tärkeä asia. Koska Jumalan pyhä henki ei ole tullut tuomaan meille hyvää fiilistä ja hyvää tunnetta, ja mä yhdistän nämä asiat kohta Israeliinkin, vaan hän operoi ainoastaan totuuden kanssa. Eli me ei voida olla minkäänlaista tämmöisessä niin kuin valheessa, petoksessa, väärässä tiedossa ja palvella siinä sitten Herraa ja ajatella, että nyt pyhä henki toimii tässä, jos siinä on niin kuin, jos siihen on sekoittunut valhetta. Tämä ajatus mulla heräsi siitä, kun oltiin täällä viimeksi keskusteltiin näistä Israelin asioista ja näistä siellä olevista, kun sinne tehdään matkoja ja oppaat opastaa siellä ja kertoo tarinoita ja kuinka sitten monet saa tämmöisiä niin kuin kehuu saaneensa hyviä uskonnollisia kokemuksia ja saanut tällaisia hyviä tunteita niissä tilanteissa sitten, mitkä kuitenkaan Jumalan sanan valossa voidaan todeta, että jotkut ne asiat, mitä siellä kerrotaan ja miten ne esitellään, ne ei ole totta. Niin voidaan olla ihan varmoja, että se fiilis ja se hyvä tunne, minkä ihminen silloin saa, niin se ei ole pyhän hengen aiheuttama, koska pyhä henki ei yhdy mihinkään, mikä ei ole totta. Eli se on joku uskonnollinen fiilis ja kokemus, että ihminen voi saada hyviä fiiliksiä monenlaisista asioista, missä pyhä henki ei ole. Jos mennään hyvään maalliseen konserttiin, niin se voi olla mahtava fiilis ja semmoinen niin kuin olotila, mutta ei se ole pyhä henki. Ei me voida sekoittaa kaikkia hyviä tuntemuksia pyhän henkeen. Pyhä henki on paljon enemmän kuin hyvä tuntemus. Me kyllä tunnemme pyhän hengen ja hänen läsnäolonsa, koska Raamattu ilmoittaa hänet todellisena persoonana, kun hän tulee läsnäoloksi, niin sen tuntee ja sen kokee. Raamattu vertaa pyhää henkeä muun muassa tuuleen ja semmoiseen henkäykseen. Ja kun pyhä hengen läsnäolo on meidän yllämme ja tulee kohtaan meitä, niin me voidaan kokea se Jumalan henkäys tavalla tai toisella. Se on kyllä koettava asia, mutta meidän täytyy pystyä erottamaan, että mikä on Jumalan henki ja mikä ei. Meidän täytyy kasvaa meidän erottelukyvyssä uskovina. Ja me ei saada sallia valhetta, me ei saada sallia epätotuuksia, antaa niiden niin jotenkin mennä niin kuin sormien välistä tämmöisten asioiden, kun ne on yleisesti ollut hyväksyttyjä vuosia valheet monta kertaa. Niin meidän täytyy alkaa tekemään totta kaikissa asioissa, missä me ymmärretään Jumalan edessä, jos me halutaan herätystä. Ja tämä koskee Israelia. Kun me aletaan rukoilla totisella sydämellä herätystä, niin Jumala paljastaa kaikki valheet meissä, kaikki valheet, mitä me olemme uskoneet, ja kaikki valheet, mitä esimerkiksi sitten voidaan seurakunnan keskellä olla pidetty niin kuin perinteen vuoksi yllä, tai vaikka sitten Israelissa perinteen vuoksi pidetty yllä. Niin kuin rukoillaan Israelin herätyksen puolesta, se tarkoittaa, että jos Jumala todella alkaa siellä liikkua, niin monet asiat tulee muuttumaan siinä maassa. Ja meidän täytyy uskovina etsiä ennen kaikkea Jumalan tahdon toteutumista Israelin hyväksi. Siihen Israel-homma ja Israel-matkailuun liittyy niin paljon semmoista kristityille tehtyä niin kuin ikään kuin viihdettä ja viihdykettä, mikä on monta kertaa uskovien keskeisellaista yleisesti hyväksytty. Että tällaista se on ja sinne mennään ja suoritetaan nämä tietyt asiat, koska se nyt vaan on perinne ja se nyt vaan tehdään. Meidän täytyy alkaa näkemään syvemmin, että Jumalalla on suunnitelma Israelin kansalle ja juutalaiselle kansalle. Ja monet asiat, mitä nyt uskovat on harrastelleet Israelissa vuosikausia, niin ei edistä sitä, mitä Jumala on tekemässä sen maan hyväksi. Se täytyy muistaa. Ja kun me halutaan herätystä ja Jumalan suunnitelmien toteutumista, niin meidän täytyy olla valmiit niin kaikissa asioissa
tekemään totta ja haluamaan samaa, mitä Jumala haluaa. Rukoilla Israelin puolesta niitä asioita, mitä Jumala haluaa, että me rukoillaan Israelin puolesta. Ja kun me panostetaan Israel työhön, niin alkaa panostaa oikein niihin asioihin, mitkä on niin kuin Jumalan sydämellä ja oikeita ja aitoja. No niin, otetaan tästä nyt sitten Jumalan sanaa. Niin niitä pohjalta sitten lähtee rukoille. Johannes 1 sanoo näin. 1:14. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, ja me katselimme hänen kirkkautensa sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Halleluja. Armoa ja totuutta. Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta. Ja sanahan tänäkin päivänä, koska Kristus on meissä ja Pyhä Henki on meissä, niin Kristushan haluaa, sanahan haluaa tulla lihaksi uskovien kautta, eli kun me eletään todeksi Jumalan sanaa, niin sana tulee lihaksi tänä päivänä seurakunnan keskellä, seurakunnan kautta. Mutta on hyvä nähdä, että sana tulee lihaksi totuudessa ja armossa. Armossa ja totuudessa. Ja on hyvä miettiä sitä, että mitä tässä tarkoitetaan tällä armolla ja totuudella. Mitä on armo ja mitä on totuus? No totuus on helppo ymmärtää, se on totuus. Ja mutta on helppo niin kuin ajatella ja helppo julistaa tämäkin sanan paikka sillä vähän niin kuin vesitetysti, eli ymmärtää näin, että okei, Jumalan sana on totuus, ja no ei me kuitenkaan pystytä Jumalan sanan mukaan enää eikä tekeä, niin sitä varten on armo, että kun me kuitenkin epäonnistutaan ja tehdään väärin koko ajan, niin tänneksi Jeesus on täynnä armoa. Mutta ei tämä tarkoita sitä. Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta, mutta hän vaasi kaikessa isän tahdon. Hän ei poikennut isän tahdosta missään kohtaa, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Armo tarkoittaa Jumalan mahdollistavaa voimaa elää Jumalan tahdossa. Syntinen ihminen itsessään ei voi elää Jumalan tahdossa, se on mahdoton. Meidän liha on koko ajan kapinassa Jumalaa vastaan. Mutta sen takia me saadaan uudesti syntyä Jumalan lapsiksi, ja Jumalan henki tulee meihin asumaan. Jumalan henki vaikuttaa meissä armoa, antaa meille voiman ja kyvyn tulla Jumalan lapsiksi ja auktoriteetin tulla Jumalan lapsiksi ja armottaa meidät tekemään Jumalan asioita meidän elämässä, mitä luonnollinen ihminen ei olisi koskaan voinut tehdä, mihin ihmisen liha ei olisi koskaan taipunut Jumalan tahdon alle, meidän ylpeys ei olisi koskaan taipunut Jumalan tahdon alle, mutta Jumalan armo on Pyhässä Hengessä vaikuttava, mahdollistava voima ihmisen elämässä. Tulla joskin sellaiseksi, miksikä ihminen ei olisi luonnostaan voinut tulla. Tähän suuntaan armo on määritelty tuolla sanakirjoissa, että se on niin kuin tämmöinen Jumalan mahdollistava voima ja sen toteen tuleva vaikutus ihmisen elämässä. Armon kautta me saadaan kyllä, Jumalan armo ja laupeuden kautta saadaan syntimme anteeksi, Jumala antaa meidän anteeksi, kun me erehdytään. Ja koskaanhan ihminen ei tässä ruumiissa tule sillä tapaa täydelliseksi, että me oltaisiin jotenkin 100-prosenttisen erehtymättömiä. Mutta armo kuitenkin vaikuttaa meissä sen, että meillä on mahdollisuus vaeltaa totuudessa ja Jumalan tahdossa, löytää se, ymmärtää se ja saada voima toteuttaa se meidän elämässä. Ja oppia vaeltaan totuudessa. Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta. Jeesuksessa ei ollut mitään valhetta ja hän ei halua, että meillä seurakuntana on mitään valhetta, vaan että me tehdään totta ja silloin kun me huomataan, että me ollaan erehdytty, niin me tehdään parannusta. Meidän täytyy olla myös parannusta tekevä seurakunta. Parannus ei ole vain yksi tapahtuma ihmisen elämässä, kun se tulee uskoon, vaan uskovinakin me saadaan tehdä parannusta Jumalan edessä. Toinen kohta täältä Johannes 16. Puhutaan Pyhästä Hengestä. Jeesus puhuu paljon Pyhän Hengen tulemisesta, Johannes 14, 15 ja 16. Ja sitten täällä 16, niin Jeesus erityisesti puhuu totuuden hengestä. Ja sanotaan näin jakeessa 13, mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu. Ja tulevaiset hän teille julistaa. Halleluja. Pyhä Henki, tässä niin kuin korostetaan nyt tätä
osuutta siitä, että Pyhä Henki on totuuden henki. Ja Pyhä Henki vaikuttaa siellä, missä ihmiset etsii totuutta ja haluaa vaeltaa totuudessa. Elikkä meillä on, niin kuin hyvä, meillä on hyvä käyttää tämmöistä niin kuin erottelukykyä, ihan sananmukaista erottelukykyä. Ja on hyvä ymmärtää, että tämä niin kuin hengen erottelukyky kasvaa meissä sanan tuntemisen kautta. Eli sana on meille niin kuin oikeastaan tärkein mittari siihen, että mikä on Pyhästä Hengestä ja mikä on jostakin muusta. Eli jos joku puhuu jotakin ja väittää jotakin, mikä me selkeästi nähdään, että jos sanassa ja sitten ihmiset saa jotakin kokemusta tai fiilistä ja väittää, että se on Pyhä Henki, niin me voidaan sanoa suoraan, että tämä ei ole, koska tässä puhuttiin ohi Jumalan tahdon, Jumalan sana. Jumalan henki on totuuden henki. Tässä puhuttiin siitä, että hän julistaa tulevaisetkin meille, kun me vaadataan totuudessa. Silloin hän on profetia henkenä meidän keskellä, me ollaan profeetallisia ihmisiä, profeetallinen seurakunta, kun me vaadataan totuudessa. Nyt kun sanotaan näin, että me kaikki erehdymme ja profetointi on vajavaista ja me tiedetään, mitä maailmassa on tämänkin vuoden ja viime vuoden lopulla tapahtunut. On ollut paljon näitä profetioita liittyen vaikka Donald Trumpiin ja näin kuuluisat Jumalan ihmiset profetoineet, että Donald Trumpista tulee jälleen presidentti, hän voittaa vaalit. Hän meni pieleen ne profetiot. He eivät vaeltaneet silloin totuudessa, he eivät profetoineet oikein. Ja tätä ei voida selittää sillä, että me kaikki erehdymme ja profetiamme on vajavaista. Siellä on ollut syvempi ongelma, jossa niin kuin näiden ihmisten ja seurakunnan tulee mennä Jumalan eteen ja etsiä, että missä on vika, että me emme kuule sinulta, vaan me kuullaan jotakin muuta. Koska tämä, että profetia on vajavaista, ei tarkoita sitä, että me profetoidaan aivan väärin, vaan se tarkoittaa sitä, että me ei pystytä täydellisesti ilmaisemaan, että jotenkin täydellisesti tuomaan sitä aina, mitä Jumalan henki sanoo. Monta kertaa, kun me saadaan profetia tai näky, niin me selitetään sen, me nähdään ja puhutaan se, mutta me ei olla niin kuin ymmärretty välttämättä täydellisesti, mitä Jumala sillä tahtoo sanoa. Ja se meidän selitys on usein hyvin vajavainen sillä profetilla. Me nähdään ehkä jotenkin vähän hämärästi se näky tai se tulee meille jotenkin sillä ei aina ihan niin kirkkaasti. Se on sitä vajavaisuutta, mutta se profetian sisältö silti voi olla täysin oikea. Jumala toteuttaa sen sillä tavalla, kun hän tarkoitti sen toteutuvan, mutta me profetoidaan usein se ulos vajavaisesti. Se ei tarkoita siis sitä, että me profetoitaisiin valheita. Siihen meillä ei ole varaa ja sitä me ei saada tehdä. Se on sellainen asia, missä on tehtävä parannus. Mutta vajavainen profetointi on ymmärrettävää, koska se tulee vajavaisen astian kautta. Otetaan vielä tähän niin viimeinen sananpaikka ja sitten me lähdetään rukoilemaan tämän herätysaiheen tiimoilla. Toinen Tessalonikalaiskirje luku 2. Jakeesta 7 eteenpäin. Siellä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa ja ehkä vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, että eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Nämä on tosi tärkeitä ja vakavia Raamatun paikkoja meidän niin kuin muistaa tänä aikana totuudessa vaeltamisen tärkeydestä. Me nähdään tässä, että kun laiton ilmestyy, kun antikristuksen henkikin vaikuttaa. En puhu välttämättä siitä jostakin persoonallisesta antikristuksesta, aina joka henkilönä tulee, vaan antikristuksen hengestä, joka voi vaikuttaa meidän keskellä myös. Ja puhua ohi Jumalan sanan ja vaikuttaa myös ihmetekoja ja merkkejä ja tämmöisiä niin kuin matkien Jumalan tekoja. Niin näissä tilanteissa meidän täytyy olla justiin hereillä, että jos asia ei ole sananmukaista, se ei ole Jumalasta, se ei ole totta, se ei ole Pyhä Henki, mikä vaikuttaa. Ja meillä täytyy olla tällainen palava rakkaus totuutta kohtaan. Ja silloin me ei tulla eksytetyksi. Tämä on vakava sana, että jokainen, joka ei rakasta totuutta, voi tulla eksytetyksi.
tässä maailmassa. Ja niin tässäkin on niin kuin helppo tietysti ajatella näin, että tämä ei koske uskovia, että eihän Jumala uskovia halua eksyttää. No ei varmasti halukkaan, mutta myös uskova voi menettää rakkautensa totuuteen. Ja silloin hänellä on vaara myös eksyä. Jokaisella on vaara eksyä, jos menettää rakkautensa totuuteen. Sitten hän tulee rakastaa totuutta, janota totuutta ja pitää siitä kiinni, vaikka 90% jostakin porukasta uskoisi sen valheen, niin pidetään totuudesta kiinni. Silloin Jumala on meidän kanssa. Silloin me saadaan olla herätyksen välineitä ja herätyksen kanavia tässä maailmassa. Vaikka voi näyttää siltä niin kuin tämmöisenäkin aikana, missä me edetään, kun me halutaan totuutta ja janotaan Jumalan tahtoa, niin meidät saatetaan ensin sulkea niin kuin, ikään kuin marginaaliin. Mutta kuitenkin Jumalan voima nousee sen marginaalin kautta enemmän kuin sen massan kautta, mikä on mennyt eksyksi. Pidetään siis kiinni totuudessa ja rukoillaan totuuden hengen vaikutusta Israelin ylle ja meidän yllämme. Ja todella, kun me aletaan rukoilemaan herätystä Israelin, me saadaan olla varmoja, että jos me totisella sydämellä näin tehdään, niin myöskin kaikki tämmöinen niin kuin valheopetus, kaikki tällainen, mikä ei ole Jumalasta, niin se tulee paljastumaan ja Jumala tulee hoitaa senkin. Jumalan totuus ja kirkkaus silloin pääsee ilmestyyn Israelin kohdalla ja se, minkä Jumala on luvannut Raamatussa toteuttaa juutalaisen kansan kohdalla, hän tulee sen silloin toteuttamaan myöskin. Rukoillaan siis herätystä tänään Israelille ja samalla kun me rukoillaan herätystä, niin me voidaan muistaa näitä seurakuntia ja näitä ystäviä, joiden kanssa ollaan yhteistyössä ja joiden kanssa niin katukappelikin on yhteistyössä, että he sais kokea herätystä, että he sais olla herätyksen välineitä ja välittäjä, koska tiedän, että siellä on vilpitön halu Rantasilla olla sitä ja siellä on vilpitön halu tällä Costa Biquesillä olla herätyksen välineenä Israelissa ja varmaan monilla seurakunnilla on vilpitön halu siihen, niin että Jumala saisi siellä ilmestyä ja niin täydellinen totuus saisi tulla jokaisen elämään sieltäkin. Lähdetään näiltä tiimoilta nyt sitten rukoilemaan.